Maailma on muuttumassa nopeasti. Euroopassa puolustusbudjetit kasvavat ennätysvauhtia, ja sijoittajat ympäri maailmaa kiinnittävät nyt huomionsa yhteen sektoriin, puolustukseen. Kun geopoliittinen jännite kasvaa, rahavirta ei katoa, se siirtyy. Ja tällä hetkellä se siirtyy puolustussektorille. Viime vuosina monet eurooppalaiset puolustusosakkeet ovat nousseet voimakkaasti. Yritykset kuten Rheinmetall, BAE Systems ja Saab ovat kasvaneet merkittävästi, koska hallitukset lisäävät sotilasmenoja ja tekevät pitkiä sopimuksia. Tämä ei ole lyhytaikainen trendi. Monet analyytikot uskovat, että kyseessä on monen vuoden kasvusykli. Tässä videossa käymme läpi 3 osaketta, joita monet sijoittajat seuraavat juuri nyt. Ensimmäinen on Rheinmetall. Tämä saksalainen yritys valmistaa panssarivaunuja, ammuksia ja ilmapuolustusjärjestelmiä. Euroopan armeijat kasvattavat varastojaan ja kysyntä on kasvanut nopeasti. Rheinmetall hyötyy suoraan kasvavista puolustusmenoista ja on siksi yksi seuratuimmista osakkeista tällä sektorilla. Toinen on BAE Systems. Tämä on yksi maailman suurimmista puolustusyrityksistä. Se toimii useilla eri alueilla, kuten lentokoneissa, sukellusveneissä ja kyberturvallisuudessa. Yrityksellä on pitkäaikaisia sopimuksia hallitusten kanssa, mikä tekee siitä vakaamman vaihtoehdon sijoittajille myös epävarmoina aikoina. Kolmas on Saab. Tämä ruotsalainen yhtiö on erityisen kiinnostava Pohjoismaissa. Se valmistaa Gripen-hävittäjiä, tutkajärjestelmiä ja muuta puolustusteknologiaa. Pohjoismaiden turvallisuustilanne ja NATO-yhteistyö tekevät Saabista erittäin relevantin juuri nyt. Mutta tässä on tärkeä huomio. Vaikka nämä osakkeet näyttävät houkuttelevilta, ne eivät ole riskittömiä. Monet puolustusosakkeet ovat jo nousseet paljon, ja lyhyellä aikavälillä hinnat voivat heilahdella. Siksi fiksu sijoittaja ei osta pelkästään uutisten perusteella, vaan suunnitelmalla. Paras strategia on hajauttaa. Älä laita kaikkea yhteen osakkeeseen. Yhdistä vakaampi yritys kuten BAE Systems ja kasvuyhtiö kuten Rheinmetall tai Saab. Näin voit tasapainottaa riskiä ja mahdollisuuksia. Lopuksi, kysymys ei ole vain sodasta, vaan rahasta. Kun maailma muuttuu, raha liikkuu, ja ne, jotka ymmärtävät minne se menee, ovat askeleen edellä. Kysymys kuuluu, oletko sinä yksi heistä?